pysähdyin tässä matkalla vähän kaupassa ja tämmöisessä kuin tää Pinous. Se on yleensä se, mä en siellä käy, kun siellä on pikkusen semmoista niinku laadukkaampaa ja hinnakkaampaa tavaraa, mutta kaikki siellä oli nyt, kattelin tuossa netissä, että siellä oli tämmöiset seelissä ja se on tossa ihan kans lähelläni. 100% Whole Wheat nimimerkkiä. Tää oli taala 70, oliko se 7 ja 675 grammaa. Et se oli ihan hyvä. En mä sieltä nyt paljon mitään ostanut, että ihan tämmöiset muutamat vaan. Et kurkku, missähän tää on tehty, Kanadassa kasvatettu jo. Kurkku oli hyvällä hintaa. Sitten oli näitä hattakkeja. Niitä oli 2,5 taalalla, et 2,5 taalaa kappale. Nyt otin niitä pari, kun nekin on loppu. Ja sitten palonia, puoli kiloa tämmöstä. Vähän leivän päälle. Ja sitten jauhelihaa. Paisti jauhelihaa. Kato, se on pistetty tämmöiseen pussiin vielä, kun siellä ei tarvi itse pakata. Siellä ne kaikki pakkaa sulle ja pussit ei maksa mitään. Ja joo. Kattokaa tuota päivää, milloin tää on tehty. 25. päivä. Et ei oo kovin vanhaa. Nää itse tekee siinä jauhaa nää siinä kaupassa. Et se on melkein joka päivä on tuoretta tämä, että on aika paljon parempaa kyllä kuin se tuupijauhelija, mitä me yleensä ostaneet. 4,75 maksu tää. 1,59 paunaa. Et siinä ei ole mitä tää painaa kilo vai onko siinä. En näe. Mut kuitenkin ton verran se maksoi. Siinä on yli puoli kiloa aika paljon. Tommonen. En mä sit mitään muuta siitä kaupasta ostanutkaan. Ja no ei nuo kyllä paljon maksanut. Et siinä on 900 grammaa noita nakkeja, puoli kiloa makkaraa, paisti jauhelihaa yli puoli kiloa, leipää, kurkku. Mitäs noi makso? 16. Näkyyköhän se tossa on vähän heikkoa toi muste, mutta 16,50. Mitä se on euroissa? 11-12 euroa ehkä noin kaikki, et en mä nyt osaa laskea. Mutta 16,50 ja missään näissä ei tullut veroa, koska nämä on kaikki ruokaa. Ja minkä takia mä en sitten täältä kaupasta oikein muuta ostanut, niin oli tuolla postilaatikossa oli toi flyeri. Täältä saa sitten huomenna täällä on noita tommosia jumbo-makkaroita. Täällä 88 vaan, mutta ne alkaa vasta huomenna, niin mä ostan noita sit pari pakettia, meen huomenna hakeen ja noitten hattakkien lisäksi. Se ei tosiaan etu, täällä 88 vaan tommonen iso, ne on aika paljon puolet isompia, mitä noi nakit on, noi tavalliset nakit. Et hakee tommosia sieltä, niin siellä oli muutamia, mitä mä tässä näin, että sieltä kannattaisi ostaa. Et tuossa olisi esimerkiksi noin, täällä 97 olisi noin tommoset luuttomat niinku porsaankyljyksen tapaset. Et se olisi ihan hyvä hinta niistä. Ja sitten täällä oli, missäs mä näin se? Jossakin täällä oli, että tuolla oli noin French fries perunat, oli 99 senttiä 700 gramman pussi. Niitä voisi ottaa pari pussia sitten täältä huomenna. Ja sitten nämä kaikki juomat. Nämä Selectionin juomat on 3 taalaa laatikko, nyt lukittu sit vissiin seuraavat 2 kuukautta. Et kaikki klapsoodat saa sitten tolla hintaa. 12,355 millilitrasta klapsoodaa 3 taalaa. Sitä voi ottaa sieltä paketin. Tai parikin tuommoista klapsoodaa huomenna. Täällä on, ei täällä oikein sit muuta mä tarvikkaan. Et kyllä me melkein niillä sitten pärjätään. Tuossa olisi myös leipää ollut. Täällä 88, mutta mä en maksanut kuin täällä 77. Et sain vielä halvemmalla. Joo, tommoset. 16,50 maksoi noin. Ei se nyt mikään halpaa, mutta ei se nyt musta hirveän pahakaan ole verrattuna tuohon. Joo, nyt ruvetaan katselemaan jotain syömistä tässä.
tehdään tämmönen nopea köyhän miehen lunssi tässä ja sit mun täytyy jatkaa tota kylpyhuonehommaa tuolla, et saa se vihdoin silleen vähän valmiiksi. Tein tota, mulla oli eilisiä makaroneja täällä jäänyt ja sit noita nakkeja ja eihän nakit nyt oikein sovi makaronin kans, mut Turun sinappia toho. Noin. Ei se sovi, mutta täytyy nekin syödä pois, eikä tässä nyt ole aikaa mitään muuta ruveta tekemään, kun on sen verran tota hommaa tossa. Aissin ketsuppia. Mulla on muuten Felixin ketsuppiakin. Mä en tiedä, onko se mennyt vanhaksi, on viime kesästä. Vähän ketsuppia tuohon makaronin päälle ja tosiaan heitin ne mikroon, ne tuli ihan hyvät. Ja vähän kurkkua ja klapsoodaa mulla ei ole, mutta täällä on tätä vettä kyllä mulla. Näitä vesipulloja mulla on täällä tämmösiä kylmiä. Otetaan siihen tommonen jääkylmä vesipullo mukaan. Ja joo, ei tässä sitten muuta. Tosiaan heitetään nämä. Syödään tässä lunssina. Kello tulee just puoli päivää. Kello tulee 12 nyt. Niin sitten päästään jatkaa noita hommia tuolla.